Moikka! Nyt sitten grillataan todellinen herkku. Me tehdään grillattuja jättikatkoja ja sen kanssa mangosalsaa. Sitten aloitetaan jättikatkaravun kuorimisella ja tämä grilliruoka tulee nopeasti, koska rapuhan kypsyy erittäin nopeasti. Nämä on valmiiksi kuorittuja, osittain nämä pyrstöt, eli tästä ei tarvitse muuta ottaa kuin tämä pintakuori pois, näin. Ja tämän varsinaisen ihan pyrstöpään voi jättää, niin sitten tulee kauniin näköinen. Sitten maustetaan ensin nämä jättikatkaravun pyrstöt. Otetaan vähän limemehua. Otetaan tuosta lehtikorianteria. Vähän suolaa. Pikkasen öljyä. Ja sitten saadaan semmoinen kiva tulisuus sinne, niin käytetään sambalolekkia. Voimakasta tällaista chilitahnaa. Pieni määrä riittää tonne. Ja sitten sekoitellaan. Saa olla vähän semmoista voimakkuutta tällaisessa ravussa, koska nämä kypsyy tosi nopeasti ja se ravun vastapaino, pieni tulisuus tekee tosi hyvä. Noin, näyttää hyvältä. Sitten tehdään salsa. Ja täällä on chiliä pilkottu valmiiksi. Laitetaan chili ensin kulhon pohjalle. Mango kuutioita, puolet tästä pussista. Sitten mango satnia. Saadaan kiva makeus sinne. Sitten tarvitaan vähän tuommoista happoa. Laitetaan limeä. Puristetaan lime mukaan tänne. Noin. Ja sitten vielä se sama yritti, mikä meillä oli tuossa marinoinnissa jo, eli korianteri. Otetaan lehtikorianteria vähän vielä tuohon salsan joukkoon, niin silloin meillä lähtee hienot aromit sitten tuohon äyriäisruokaan. Sitten pujotetaan nämä ravut tänne vartaaseen ja mä laitan tässä nyt aina joka toisen niin kuin toiselle puolelle, niin saadaan vähän kivamman näköinen siitä. Toki tämä voi laittaa oikeastaan niin kuin itse haluaa, ettei ole mitenkään semmoista kauhean tarkkaa, tiukkaa systeemiä. Kannattaa liottaa nämä tikut vedessä huolellisesti, ettei tarvitse sitten pelätä, että ne palaa täällä grillissä. Ja tämän jälkeen sitten siirretään grilliin kypsymään ja nopea kypsennys noin 5 minuuttia per varras. Sitä vielä pieni salsa tuohon päällekin. Pari varrasta per henki pääruokana ja jos haluaa alkuruoaksi, niin ihan yksikin riittää. Meillä on korianteria käytetty mukana, laitetaan pieni korianteri vielä tuohon. Noin. Ja sitten mulla on tää grillin sivuliekillä ollut koko ajan vähän naanleipää lämpenemässä. Tämmönen sopi ravun kanssa oikein hienosti. Ihan reilusti murtaa vaan tästä paloja. Voiko hienompaa perjantain grillattavaa olla, kun jätti katka ravut. Me nähdään maanantaina. Moikka!